Tiedätkö, Joonas, kuka toi on? No tiiä, se on minä. Sä olet sinä vammana. Hyvä yleisö, tämä on Hajuton ja Mauton show. Ilosi puutuu katumu, rautamaan, suuka pimeä. Osaako KPS kumpis pikkaa tän jakson sisään? Okei, okei. Y-K. Damn. No, hit it. Vanhoja julkiskuvia. Meillä on Hanna-Liisa, Marja-Letta, Leena, Oona, meidän avustaja täällä. Hanna-Leisa. Oona on ehtinyt netistä siis vanhoja julkisten kuvia. Vanhojen julkisten siis kuvia. Julkisten nuoruuskuvia. Okei. Okay. Ja me yritetään nyt arvutella niitä. Joo. Ja tuosta tulee ihan randomisti tähän. Ja se saa aina pisteen, kumpi arvaa eka, että kuka hän on. Joudutaanko me syömään jotain? Ei, nyt ei syödä, ei juo. Nyt nautitaan hyvästä juomasta. Siksi. Ja tää on hauska seurapeli. Okei, okay, olemmeko me valmiita? Mulla on ready. Hit it, Oona. No niin, Marja-Leesa, let's. Let's get. Meidän pitää keksää aina sille uusi nimi. Liisa. Ota. Mä en tiedä, mitä sulla on tuossa paskassa, mutta no niin. Pirkko. Pirde. Pirde. Hit it, Frank. Nyt se taas selaa se Instagramia. No, Instagramia. Paljon tulee tykkäyksiä. Ah! Ei oo tullut vielä. Ei tuu. Ei oo tullut vielä. Ei oo. Ei oo tullut vielä. Mitä hyötyä on meidän WhatsApp-chatista, jos on noin hidasta? Miksi ei tule? Musta tuntuu, että meidän pitää ruveta eka kertaa elämässämme leikkaamaan tätä. Pitääkö meidän rupea leikkaamaan? Missä meidän kuva on, Marjatta? Pitäisköhän sun vaan tulla näyttämään tohon sitä meille? Näytäpä meille se kuva. Jätä se puhelin tähän näin, me voidaan tutkia sitä. No, eihän mä edes näe Paavo Nurmi! Enhän mä edes näe tonne asti ilman miksi, rillejä. Miksi, ei se vieläkään ole täällä. Kuka tän on käsikirjoittanut? Sieltä, kato, kun ei se ei voi pullero osaa rullata alas. Mikä ei ollut meissä. Eli leikataanko? Tuli eka kuva. Kuka toi? Se on se kahvijäbä, se kaunis jäbä. Kuka on se? Se, joka on niissä, siis George Clooney. Ei joku. Onko nää suomalaisia? Kyllä, nää suomalaisia. On suomalaisia kaikki. Nehän on suomalaiset ja Paavo Nurmi. Ei. Vastaan Paavo Nurmi. Mut kuvasta päätellen tämän pitää olla ainakin joku 50 tällä hetkellä. On tää on vanha. Onko Sedu? Onko nää urheilijoita vai julkkiksia vaan? Julkkiksia. No seuraava. Jotenkin musta tuntuu, että meikillä keksitään. Kuka hän oli? Kommenttikenttää, please. Eikö me tarvitaan sieltä joku vastaus? Huuda vaan. Ai se kirjoitti tänne alas. Se on kyllä niin unprofessional täällä kohdassa. Pelle miljoona. Oh my god. Voi vitsi mikä pelle. Seuraava. Päivitellään sitä. Hei. Tää on tosi tylsää. Niin kun tulee, mä olin vaan rullannut se ylöspäin. Niin. Oikeesti. Siis tätä nyt pitää kestää. Leikata. Joo, nyt pitää leikata. Tää on leikattava. Sä teet tästä nyt se. Kikka! No. Mä oon täs vieressä, hei, mä kuulen kyllä. Mä en, mut oikeesti mä niin täppäisin. Kuka totakin tää on? Kuu. Siis tää tota, nää on vaikeita. Eihän tässä oo mitään järkeä. Mä en tiedä. Kuka tää on? Vastaus. Nyt se näyttää vaan, että onks tää Pamela Anderson vai? Sä just sanoit, että ne on suomalaisia. Ei, Pamela Anderson ei suoma. No eihän se siitä suomalaista tee. Oh my näyttääkö god. Näyttääkö tämä nainen häneltä? Niin. Ei näytä. Ei. Oikeesti. Seuraava. Ensimmäinen jakso, mitä mä en vieläkään suostu leikkaamaan. No niin, pistä rullaan jo. Sä voit sitä mukaan. Pistä ne kaikki sinne kerralla. Eiku pistät vaan, aina kun me arvuutellaan. Hei, tää on mä toi. Mä en keksi. Eiku toi. Olemme se lapio. Joo. Ah, joo, just se. Joo, ei mitään limut rosku. Se on kerran nähnyt Jonttusen tissit tuntemattoman sotilasia. Heti sen niin kuin on silleen, kyllä mä tiiän. Like. Mä olisin vaan sanonut, että Lauri muija. Noniin. Mä tiedän. Juha Sipilä. Pau. Niin mun se onkin. Oikeesti. Eikö näytä ihan Juha Sipilältä? Noniin, uutta. Kato nyt, tää heti alkoi homma luistamaan. Homma alkoi luistamaan. Ai, Jari Likmanen! Joo. Mä oon liian huono tässä, kun mä oon huono nimien kanssa. Mä oon vaan silleen, että se en kerrankin tiedä. Meillä on miksi? Ja nyt ei syödä chilejä. Joo.
Kiira Korpi. Ei oo. Kyllä mä Kiiran tunnistasin. Soittele. Anteeksi kulta, jos katsot tätä. Enti, on hyvä näköinen nainen kyllä. Mutta tää ei oo edes hirveen vanha. Tää on joku sellainen max 40 tällä hetkellä. Niinku ihan tops max. Ai ohi mennä. mennä paikka paha. Onks tää vielä vanhempi? No niin, no mä olin. No kun mä sanoin max. Ilmeet on silleen. No sitähän se on ihan samannäköinen vieläkin. Get kuka down, tää on? Get down again. Sanni. Sanni. On itse asiassa nyt kun katsoo kato silmiä ja kulmia, niin kyllä sit tulisi Sanni. Mä niin tarkoitatko tätä kulmaa? Mm-hmm. Sanni. Okei, seuraava. Ai joo. Sanni. No on vähän hiusta. En mä ois kyllä. No on se nätti tyttö vieläkin. Ei sun tarvitse, se tulee siihen. Eikä kun mä, noni. Se on Sami Hedberg. Just se poika. Voi he, en mä oikeesti, mä oon liian hidas nimissä. God damn it, anteeksi. Piip, hau! No niin, uutta putkea. Sami on muuten ihan saman näköinen vielä. On, on, on. Ei, älä, älä. Ota nyt. Samuli ja Samu Airaksinen. Ei, ei oo. Ootas nyt. Aira Samulin. Airaks Samuliin. Aira Samu. Kuka? Ei, mulla heti ekana tuli yksi mieleen, mutta se olikin mun kaveri mutsi. Onks tää muuten ihan ei. Tää on no, no. Teidän mutsi! mä en keksi. Kuka? Aira Samulin. Lenita Airista. Lenita, niin olikin, on tuttu näin. Ei täällä Suomessa ole kuin pari noita 300-vuotiaista muijaa, ja toisaalta se pitää arvata. Kiira Korpi. Ei oo, ei oo, kun tää on Suvi Linde. Ei oo Suvi Linde, kun tää on se poliitikko, joka haki pressaksi justiin se muija. Kuka sen on? Saanko mä pisteen siitä, kun mä oon huono nimissä? Se, joka haki just pressaksi se muija. Sano sä mun puolesta, please. En mä en ota politiikasta kantaa. Oikeesti, se muija, joka haki presidentiksi, mä en muista nimiä. Mä olen huono nimissä. Saanko mä pisteen? Mä oikeutan itselleni puolikkaa pisteen. Hei. Mitä se nimi on? Just se. I did not have a sexual relationship with Monica Lewinsky. Joo. She did not blow my whistle. Blow my whistle. Nuoret ihmiset ei edes tiedä, mistä puhutaan. Noni, lisää. Täppäisin ensinnäkin, mutta... Juhani Tamminen. Pau! Onks tää Tami? Pau! No ilman, kun se on niin kuumaa hottia, siis... En mä kyllä niitä nykytamia välttis kyllä niinku suutelis, mutta tota miestä mä suutelisin. No niin, lisää. Tamineet kasvaa. Miten sä päivittyy? Kyllä se on WhatsApp päivittyy kyllä. Toivet, nyt mulla tulee joku muusikko tästä mieleen, mutta kuka... Ei, hetkinen, ei. Hei, toi... Kuka hitto... Onks toi Kirka? No niin. Hei, ai se on aika piste. Joo. Kirka. No niin, sitten. Kyllä se tulee, kato siihen. Eikä tuu. Tulee. Täppä. Se on tyydyttävää rämpää sitä. Se tulee sieltä. Nyt sama jätkä, se on edelleen sama näkö. En mä muista nimeä. Embuske. Just se. Tää on kiva, kun mä oon vaan silleen, että se jätkä. Se tulee kyllä siihen. Mulla on aikaa vastata vaan silloin, kun Jonttu ei tiiä. Ei, kun Jonttu ruksuttaa. Anna mulle 45 sekuntia. Se tulee siihen, kato. Hyypiä! Sami Hyypiä. Mä en tiedä, miksi mä muistin noin nopeasti sen nimeä. Aika kova. Ja mä oon ylpeä susta, että sä tunnistit jalkapallolia noin nopea. Mut etunimi... Michael Monroe. Rokkipojat tietää heti. Älä päivittele sitä! Se häiritsee sua, niin mä otan siitä. Se on automaattinen se puhe. Lisää aikaa itselleni, kun sä keskityt tähän. Ei, kun mulla kato tärähtää hyypiä Monroe, iskupaiminen. No, on, nyt se taas päivittää sen Instagramia siellä. Kato, se kattoo Instagram, niin. Pois lisää follaajia. 2. Jonttu ehti. No niin, uutta putkea. Minä olen muumimamma. Niin. Voi pelkevä. Pelkevä pojat, te olette tehnyt semmoisen juttupesän, että minua on... Taumiko pelkevä, että sen sun voidaan. Hei, kato. Tuo on se uudistankkuri jäbä. Eikö se... Pekka Pouta. Jukka. Yes. Kyllä homo on tunnista. Mitä? Onks hän... Mä sensuroin ton, mutta onko se oikeesti? En mä tiennyt. Aatko kysyä, että onko Jukka... Pekka Pouta perhapuppu ikinä? Täältä tuulee. Tosi kiva. Tosi kiva, hei. Mut siis, en mä tiedä, oliko se läppä vai ei. Se on ihan hyvin voinut.
voinut ollakin. Tämä voidaan tarkoittaa. Mun mielestä Pekka kykkää jossain baareissa käydä, mutta en minä ota mitään poliittista kantaa. Mä en haluaisi kyllä kuusta kenenkään muroihin, mutta onko en Pekka? Pankaa kommentti kenttään. Tuliko tämä niinku, olis tämä vaan läppä vai onko tässä joku pohja edes? En ole varma. Onko sulla joku vähänenkään käsitys siitä, että vois? Mhm. Okei. Okay. Ei, kun se oli tuo, nyt meni sekaisin. Niin, Jari Sillanpää. Niin, olikin tuo, mutta tuo, siinä on se toinen. Juha Fööri, kato, Fööni. Okei, okei. Pekka Pohota, anteeksi. Anteeksi, Pekka. Virallinen apologies, sorry. This is my signature in reverse. No niin, uutta putkea. Kuka ton siivoo? Vastaus on minä. Sinä. Pekka, takaisin. Paikka. No. Pirkko. Tuo on se hiihtäjäjäbä, joka just ei, voitti. Ei, joku Matti Nykänen. Pau! Onko? Oh. Mä vaan veikkasin. Mä katsoin vaan, että lunta taustalla, mä olisin veikannut sitä. Kuka se oli muuten? Saadaanko paperia vähän tänne? Anta niiden olla vaan. Meillä on muovimatto tässä päällä, kato missä. Noniin, lisää. Tosi jännää. Musta tuntuu, että meidän pitää vähän piiskata tuota meidän assistenttia. Vähän pitää, se pitäisi olla jo niinku seuraava tulossa, kun... Oli se siinä. Noniin. Sauli Niinistö. Presidentti. Huomaatte, että mä en edes presidentin nimeä muista, kun nopeasti... Tuleeko seuraavaa jo? Mut siis tämähän on toi Elwoodi tosta Blues Brothers. Mut aika hieno kuva. Ja anteeksi ulkopuolta. Sorry. Pekka edelleen. Sen kerran, kun muistan jonkun nimen, niin toi muistaa sen väärin. Onko se Jukka-Pekka? Mä taisin kummiskin voita. Se otin aikamoisen loppukirjan, mutta voitinko mä? Oliko tää tässä? Tiedäks meillä on kuvia? Kaivan nopein internetistä joku ulkomaalainen. Joku vauvakuva. Niinku vauvakuva. Baby picture. Bonarina tähän näin. Bonari päälle. Ihan vaan, koska nyt... Aatu pistää jo bonari. Mutta toi oli Saulista kyllä hyvä. Toi oli kyllä oikeastaan, mutta se oli kuuma. Mutta se kyllä näyttää... Hei. Kun siinä lukee näin, blim, sä voitit. Mä en edes tiedä paljon tilanne on, mutta kyllähän sä voitit ihan suverenisti. Mut kattokaa ne oikeesti Sale. Sale on cool. Siis Sale näyttää cool. Vieläkin hyvältä. Kuinka vanha kuvataan? Tää on varmaan jostain 300-luvulta. Salesta nopea juttu, niin Kelapposin saa nyt lapsen 65-vuotiaana. Haukion kalalta. Mutta minkä ikäinen... Anteeksi, se oli vaan vitsi. Ajattelin, minkä ikäinen se on, kun se lapsi menee rippikouluun. No varmaan 800. Niin, no pystyykö se niinku... En mä tiedä, mutta siis Sale on kyllä kuuma. Oikeastaan mä oon sitä mieltä, että Sale on aina ollut kuuma. Kyllä mä siitä ottaisin itselleni jonkun peräkammarin sängyn lämmittäjä. Saadaanko kuva? Taanko pidä tää hengitystä? 3, -1, -2, -3, -4, -5. Voi, Marja-Leesa ei nyt kyllä handlaa tätä hommaa. Voi pirdee. Tää vähän pohjustaa paremmin. Ei kyllä. Nyt hei, kaikki hate maili pirdelle. Me pistetään se IG. Tuleeko bonari vai ei tuu bonari? Noni. Arnoldi. Arnold Schwarzenegger. Mä pyysin baby picture. Onks tää niinku baby picture? Se tulee tohon editoon, tohon ruutuun. Se ei oo baby picture, vaikka se onkin 60 vuotta vanha kuva. Tää ei voi olla hyvä show, kun me avustaja laittaa meille tämmösiä baby pictureita. Voitko nyt please kaivaa yhden baby ei picture? Me... Baby picture. Mä haluan nyt, että mä leikkaan sen loppuun. Tästä näin. Editoimisen aikaa. Klik. Tick. Tässä edelleen. Kato, se on mennyt. 3 varttia. Onko toi vieläkään baby picture? Leikataan, klik! Ashton Kutcher. Ja sä tuus, hei, tästä pitää tehdä koko illan elokuvassa on se babykuva tuolta meidän avustajalta. Niin, tää niinku menee hyvin. 20V, 10V. Mä pyysin baby picture. Niin. One f***ing baby picture. Kohta tulee marsusta kuvaa. Kokeillaan. Klik! Oikeesti, baby picture. Ootko kokeillut baby picture? Celebrity baby picture. Katsopa, kun mä löydän heti niin miljoona, mä kirjoitan mäkin tähän näin. Celebrity baby picture. Ei hele, voi hitsi ripulin pipuli. Celebrity baby picture. Pictures. Boom. Noin, tossa. Noin, heti ekana tulee. Täällä on vaikka miten kuinka paljon monta tässä oikeesti? Kuinka huonossa oikeesti? Kato! Ei hyvä, oikeesti. Oikeesti, mä sanoin, että me pistetään tästä näin kuule klippi, kun me itse googletettiin tätä näin ja sanotaan, että kiitos ja hyvää. Kyllä, hyvää. Kato, täällä on tilatkaa kanava. Tilakanava. Älkää tilatko Oonaa teille assistentiksi. Avustajaksi, ilmaiseksi. Niin.